Tänään ollaankin päiväretkellä sitten Keski-Suomen Rivieralla. Täällä Kivijärven rannalla Kannonkosken puolella. Täältä löytyy tällainen hieno luonnonmukainen hiekkaranta. Täällä on hyvä, täällä on leiripaikat tai siis nuotiopaikat ja laavua ja muuta semmoista. Eli Metsähallituksen ylläpitämä paikka. Hyvä, että ei tätä kovin moni ulkopuolinen tiedä, niin täällä ei hirveitä kansanvaljoutta ole. Eli tällä hetkelläkin vaan yksi auto meidän lisäksi. Ja ilmahan on hieno. 25 taisi näyttää auton mittari tuossa, kun tultiin tänne. Itikoita tässä matkan varrella jonkun verran, mutta eiköhän myö niiden kanssa selvitä, kun päästään tuonne rantaan. Sopiva etelätuuli puhaltaa justiinsa tuohon rantaan. Ja enemmänkin sellaista puuskittaista tuulta, että perustuulta 2 metriä sekunnissa. Niin ajaa hyvinkin ötököitä pois. Kohta saadaan vähän näkymää tosta järvestä ja hiekkarannasta. Joo, ja Julia vesipeto on jo tuolla järvessä. Taas saadaanko kimpaali kääntymään? Ei tietenkään, mutta mennään tällä asetuksella tästä eteenpäin ja katsellaan täällä vähän muutakin kansaa. On se yksi perhe meidän lisäksi. Tässä nyt näkymää tästä ylhästä uimarannasta. Tässä on hyvä ihmisen olla. Se on äkkiseltään tollanen 200-300 metriä tätä hiekkaa ja lisäksi tollanen saari tossa vähän matkan päässä, joka pystyy kahlaamalla kanssa. Pari tuntia eväitten syöntiä ja odottelua ja muksut käynyt muutaman kerran uimassa. Ja pikkuhiljaa aurinko rupeaa olemaan sellaisella kohdalla, että se rupeaa tuolta puitten takaa pilkottamaan ja vielä kun vähän pilvet päistää, niin saadaan oikeinkin lämpöinen rantakeli. Ehkä sitä uskaltautuu sitten itsekin uimaan ja ajatus oli käydä vähän snorklailemassa. Tuossa on hyvää snorklausmaastoa tuossa saaren ympärillä ja tuossa on tollanen pikkunen kivikko tuossa 150-100 metriä rannasta, niin siihen on hyvä käydä snorklailemassa. Katsotaan kuinka kylmää vettä on näin aikuisen miehen maku. Tuulikin vähän tyyntyi, kun tuli aurinko tuohon paremmalle kohdalle. Ehkä tää tästä vielä paranee. Ei sillä, että olisi ollut huono rantapäivä tähänkään mennessä, mutta paremmaksihan voi aina muuttua. Vesi tuntuu äkkiseltään aika kylmältä.
kokeillaan tehdä pieni vesistöylitys tonne saareen niin, että aikuisetkin pystyy siihen. Eli tarkoittaa mahdollisimman pientä vesistöylitystä. Emäntä oli sitä mieltä, että on sillä sentään uikkarit jalassa, mutta takki päällä kumminkin. Mahdollisimman pienellä kastumisella siis. Katsotaan kuin käy. Tästä on hyvä kiveltä mennä järveen. Ai. Siitä niin yrität olla, Julia, roiskimatta. Melkoisen kylmää vettä. Eikä vielä edes kastunut. Täällä Julia roiski oikeinkin helmöön jaloissa, vaikka on kumminkin melkein juhannus. Tästä näin kun tulee, niin katot siitä niin alaspäin. Varmaan ylettää jalat pohjaakin. Lähdetään kävelemään saarta pitkin tai saarea päin. Sieltä tulee toinen osasto seurueesta. Hienosti, Julia. Hyvä. Oota isiä sitten. Kuulitko, Julia? Ei tarvitse, täällä on ihan hienoa hiekkaa. Niin, aivan. Hyvä, Julia. Hienosti menee. Tänne. Miksi ette pääse? Kivessä oot jumissa. No niin, ja matka jatkuu. Sitten tästä kahlataan. Melkein napaan asti vettä, että hyvin onnistuu näin korkean veden aikaa. Me nyt sitten lähdetään mennäänkö tuonne kalliolle ja Tosta jossain. Mä pystyn kävelemään edelleen. Niin, tää oli tästä matalampi. niin. Ei ehkä tarvii hirveästi snorklailla näin äkkiseltään. Tuntus vähän siltä, että on vähän kylmää vettä tuohon snorklailuun, mutta katsotaan mitenkä päivä lämpenee, kun pilvien pitäisi vähän väistää tuosta noin ja pitäisi selkeentyä. Katsotaan kuin käy. Nyt olisi sitten rantautumisen aika. Muutama kivieste, mutta ainakin mamma pääsi hienosti. No niin, tästä sivusta isi voi auttaa. Ukko kuivalla. No, katsotaan kuinka onnistuu. Täällä oltais nyt sitten saaressa. Napakaa ei kastunut. Vai mitä sanoo mamma? Kastuu. Kastuu mamman napa. Eli mikkihiirin leukaa, eikä kun minnihiirin leukaa asti oli Mikki. vettä. Täältä on hyvä paistatella. Tänne paistaa hienosti aurinkokin. Ai tosta. Ei toi vieläkin, että nyt oli aika paljon. Puolet. Saari tutkittu, joten eiköhän se ole sitten aika suunnistella takaisinpäin. Samaa reittiä, mitä tultiin. Tästä on hyvä uida, tässä ei yhtään kiveä. Onko tässä alla? Ei kun tässä on kivi. No niin. Tässä ei ole yhtään kiveä, tästä on hyvä uija. Tässä on kivi! Äiti odottaa. Nyt on kyllä yllättävän viileitä vettä. Kiitos. Siitä vaan, et hyppää. Anna tuolta paita. Ei kun menet tonne äitin luokse. Tuolta päin, että mä en osu siihen
Kiri. Huonoin optio on, jos potkaisee kiveen. Aurinko paistaa justiinsa tuolta vastaan, niin ei näe oikein pinnan alla. Muuta kuin totta kai omat varpaat näkyy. Niin. Katsotaan minkä verran tässä on vettä. Vähän toisella reitillä mennään. Jos menee samaa reittiä kuin mä, niin ei oo kiviä. Onneksi meillä on tollanen etusukeltaja tuolla, joka tarkastelee, ettei ole kiviä vastassa. Mut kohta rupee meikäläiselläkin napa jo kastumaan ja mammalla todennäköisesti kohta Minni on vedessä. Ei se ole Minni, se on Mikki. Aha. Lituska. Tänne päin, tässä ei. Tässä on jo lämpöisempää vettä. Tässä ei. Mitä? Tässä on, tässä on lämpöisempää Tässä vettä. mullakin yltää Meinasit ja uida? lappo. Kastuu kaikki. Jaa. Tuossa on Noniin. lituskakin. Tässä sille jotakin möykkyä. Tuossa. No niin. Laittako nää sun housuun vai mihinkä? Annapa yksi pari tohon noin ja toinen pari. Tai toinen kappale siitä parista ja noin ja noin. Se ei onnistu. Nyt nähdään kun mamma ui. Ottako te sieltä? Täällä on matalen. Tämähän tohon tuntuu ihan... Kato, mä seison näin. Kyllä tähän pikkuhiljaa tottuu näköjään. Oli todella totta. Todella virkittävää. No, tää kun me lähemmäs rantaa menee, niin mitä lähemmäs menee rantaa, hei, minne sä meet suoraan? Optio suoraan, meidän paikka on tuolla. Suoraan, meidän paikka on tuolla. Oliko tässä jo kiviä? Tässä. Minä menin täällä. No niin, oliko tässä kiviä? No siinä jossakin oli sellainen litteä. Se yksi kivi, ei muita. Ei, tässä No on niin. kivi. Mutta en tiedä. Joo, on se. Mamma on urheilu. Oho. Mulla on tekosyy, mulla on kamera ja kello kädessä ja kuivaksi piettäviä tavaroita, niin ei voi uida. Mutta ehkä täällä voikin sitten snorkelaa. Tulkaas muksut tänne päin. Mamman mietteet veden lämpötilasta. Kylmä. Liian kylmä. Yksi sana riittää kuvaamaan tätä kokonaisuutta. Jäätävä. Ehkä Minni kutistui vähän. Vesi niin kylmä on.
mukava käydä katselemassa, mitä tuossa saarien välissä on sellainen hiekka-alue. Kohti rantaa. Niin se rantapäivä tulee päätökseen. Hieno oli keli. Saatiin hyvin auringonpaistetta ja saatiin uitua riittävästi. Notskia ei nyt voitu tehdä tonne paikalle, kun oli metsäpalovaroitus voimassa, niin ei saa tehdä avotulta, mutta ei se ehkä haittaa. Ilman makkaraakin pärjää. Ei kun kotia kohti.